Me olen Kosteenderin Kai, Tornion Panimon panimomestari ja toimitusjohtaja, ja me ollaan tosiaan Tornion Panimolla tällä hetkellä. Tornion Panimollahan on tosi pitkä historia, että tällä tontilla on 150 vuotta tehty olutta, ja pienpanimona ollaan toimittu sitten vuodesta 2016 saakka, ja ajatus lähti siitä, että kun täällä iso panimo lakkautettiin 2010, että se perintö täytyisi palauttaa paikoilleen, ja me käytetään lähes yksinomaan kotimaisia raaka-aineita. Humalaa ei saa Suomesta siinä mittakaavassa, että me voitaisiin se käyttää, mutta mallas ja vesi on paikallinen vesi ja erittäin korkealaatuinen. No, aika moni kysyy, että onko oluen tekeminen tiedettä vai taidetta, ja se on semmoinen vähän klisee-kysymyskin meidän alalla, ja kyllä se on molempia. Moni ajattelee, että panimolla suunnitellaan reseptiä ja maistellaan oluita. Kyllä sitä tehdään, mutta se on hyvin pieni osa. Kyllä täytyy ymmärtää, että mitä sillä raaka-aineessa tapahtuu, mitä sillä prosessissa tapahtuu, että se saadaan se lopputulos semmoisessa kuin itse halutaan. Ja ennen kaikkea se toistettavuus, mikä on se suurin haaste. Että kun kerran onnistetaan, niin se täytyy saada tismalleen samanlaisena uudelleen. Meillä on sen verran osaamista vaativaa tuo tekeminen, että me ei tuosta vuokrafirmasta yhtäkkiä oteta tilalle, jos joku esimerkiksi loukkaantuu vakavasti tai sairastuu pidemmälle ajalle. Ja taas laitteistopuolella, niin jos siellä joku iso tärkeä laite yllättäen hajoaa, niin se voi olla sitten pitkäkin tauko tuotannolle, ja näitä me ollaan sitten pyritty vakuutuksissa huomioimaan, keskeytysvakuutuksia, ja henkilöstölle on otettu sitten vakuutus myös niin kuin tuonne vapaa-ajalle, että jos siellä sattuu jotakin, niin pääsee sitten nopeaan hoitoon. Meillä ainakin on ollut ihan älyttömän hyvä apu siitä, että Pekan kanssa on käyty läpi, mitä me tehdään ja mitä riskejä meiltä löytyy, ja sieltä on saatu hyvät vinkit, että nämä ehdottomasti kannattaa vakuuttaa näin, ja joskus ollaan saatu sitäkin, kun olen kysellyt, että pitäisikö tämä vakuuttaa, että sitä ehkä ei kannata vakuuttaa. Että se on aina mahtavaa, että on asiantunteva kaveri, joka ei pelkästään pyri myymään maksimia niin kuin vakuutuspuolelta, vaan pyrkii arvioimaan tosiaan niin kuin meidän lähtökohdista, että mitä meillä kannattaa ja mitä me ei tarvita sitten, tai mitä voi itsekin harkita, että jättääkö pois. Ja kyllähän se parasta silloin on, kun näkee jonkun ihmisen nauttimassa meidän oluesta ja kehumassa sitä, että tietää, että on onnistunut jossain, että ihmiset on löytänyt meidän oluet ja nauttii niistä.